Kello on 11, niin aloitetaan meidän mini-webinaari, eli Riikka Koskinen Töitä Suomesta Oy:stä, ja nyt osana Oskari-hanketta meillä alkaa tämmöinen 7 mini-webinaarin sarja henkilöstöjohtamisen teemoista, ja ensimmäisenä meillä keskitytään nyt vetovoimasta. Kyseessä on siis noin vartin mittainen mini-webinaari. Syy tässä se, että jätän itselleni vähän tilaa siihen, että voi mennä vähän yli tai vähän alle. Et nyt katsotaan, kauan meillä menee. Meillä jokainen webinaari alkaa tämmöisellä pienellä tarinalla liittyen tähän teemaan. Ja lähdetään siitä liikkeelle. Olipa kerran tila, jossa oli kaikki kohdallaan. Investoinnit oli tehty, laitteet huippukunnossa ja työt sujuivat ajallaan. Työtilat olivat siistit, työntekijöillä oli keskenään hyvä meininki ja johtaminenkin oli esimerkillistä. Mutta harva tiesi siitä mitään. Omasta mielestä ei ollut syytä mainostaa, mitä sitä leuhkimaan. Hyvinhän meillä menee ja tärkeintä on, että itse tiedetään se. Kun seuraava rekrytointi tuli eteen, hakemuksia tuli muutama hassu, eikä oikein yhtään sellaista, mitä oli lähdetty hakemaan. Ja siinä kohtaa tuli ensimmäistä kertaa mieleen, miten kaikki oikein tehdyt asiat voisivat vetää työntekijöitä puoleensa, jos kukaan ei tiedä niistä mitään. Nämä webinaarien alkuun tulevat tarinat niin ei välttämättä perustu tositarinoihin, mutta tämän tarinan taustalla on kyllä aito tilanne. Olen itse ollut tällaisessa rekrytoinnissa mukana, missä asiakkaan kanssa kirjoitettiin työpaikkailmoitusta. Ja en ymmärtänyt, ei ollut tuttu tila entuudestaan, enkä ymmärtänyt, että siellä olisi asiat mitenkään eri tavalla kuin missään muualla. Ei tullut asiakkaan kanssa millään tavalla se esiin, enkä sitten ehkä osannut sitä oikein suoraan kysyäkään. Ja siinä vaiheessa, kun työpaikkailmoitus oli jo julkaistu, niin sitten ihan tämän tilan ulkopuolinen ihminen meidän sidosryhmästä sitten kertoi mulle, että vau, että olette saanut tämän tilan, että siellähän asiat on niin hienosti ja on oikein tämmöinen kruununjalokivi, joka johti sitten siihen, että minähän soitin asiakkaalle ja työpaikkailmoitus meni aika uusiksi, kun päästiinkin sitten jyvälle siitä, että kuinka hyvin siellä asiat sitten olikaan. Mutta nyt meillä on kolme nostoa vetovoimaan liittyen. Eli vetovoimahan ei ole mikään mainos, vaan se on se maine. Et se työnantajamielikuva ei synny mistään kampanjoista, vaan se on sitä, mitä siellä arjessa näkyy ja kuuluu. Syntyy niistä teoista. Kampanjoilla voidaan toki vahvistaa sitä totuutta, mutta siinä voidaan mennä vähän ojasta allikkoon, että jos yritetään kampanjoida jotain sellaista, mikä ei pidä paikkaansa, niin se kyllä osuu sitten aika helposti omille nilkoille. Ja se työnantajamielikuva, sehän rakentuu siellä aina, oli siihen sitten panostettu tai ei. Et ihmiset kyllä jakaa kokemuksia työpaikoista ja siitä johtamisesta ja ilmapiirissä, että kyllähän kahvipöydissä, kylillä ja somessa asioita sitten käsitellään. Some tänä päivänä vielä hieman tuonut lisähaastetta tähän asiaan, että varsinkin näiden haastavampien tilanteiden kohdalla, niin jos joku siellä pitää mekkalaa, niin työnantaja harvoin pystyy ihan niin suoranaisesti siihen puolustautumaan kuin mitä sitten vaikka kiukkunen työntekijä, entinen työntekijä toivottavasti, niin näistä asioista sitten puhuu. Ja jos se organisaatio ei itse viesti ja aktiivisesti vaikuta siihen, millainen kuva siitä syntyy, niin kyllä joku sen yleensä sitten sen puolestakin tekee. Siellä se sana kumminkin aina kiirii. Mutta sitä vetovoimaa, sitä ehdottomasti voi vahvistaa ja sitä pitää johtaa. Et perustusten pitää olla kunnossa ja sitten siihen päälle voidaan lähteä rakentamaan. Tämmöiset niin kun ratkaisut esimerkiksi, että liikuntaseteleitä jaetaan, niin se ei paljon kokonaisuutta auta, jos se arjen rullaaminen sisältää sitten muita haasteita. Et se arjen pienet asiat kertoo, että millainen se työpaikka sitten ihan oikeasti on. Yksi sellainen asia, mikä jokaisen työnantajan kannattaisi kyllä ottaa käsittelyyn ja pysähtyä miettimään, että
miksi ne asiat on siellä omassa työyhteisössä hyvin, kun ne toivottavasti nyt sitten on hyvin. Totta kai, jos ne on huonosti, niin pitää sitäkin pohtia. Ja se, että kiinnitetään huomiota siihen, että mitkä on ne seikat, minkä takia ne ihmiset siellä viihtyy. Oman kokemuksen mukaan niin harva työnantaja tietää sitä, että minkä takia ne työntekijät oikeasti siellä viihtyy. Et nyt jos päästään taas vaikka siihen työpaikkailmoituksen kirjoittamiseen, niin se on aina helppo luetella, että mitä ne työtehtävät on ja minkälaista ihmistä siellä sitten haetaan. Mutta sitten kun ruvetaan keskustelemaan siitä, että minkä takia juuri teille kannattaisi tulla, eikä vaikka lähellä olevalle kilpailijalle, jos on lähtökohtaisesti samantyyppinen työ ja palkkakin melkein sama, niin siinä vaiheessa yleensä on keskustelun toisessa päässä hyvinkin hiljasta. Et vaatii usein niin kuin syvällisempää keskustelua ennen kuin saadaan edes jotain arvailuja, että minkä takia meillä ne asiat on sitten hyvin. Siihen ehdottomasti kannattaa hieman käyttää vaivaa, että käy sitä vuorovaikutusta siellä tällä hetkellä olevien työntekijöiden kanssa, että minkä takia tuntuu hyvältä olla juuri meillä töissä. Ja se vetovoimahan ei ole mikään semmoinen pysyvä tila, että sitä pitää kyllä työstää jatkuvasti ja miettiä, että se on niitä arjen tekoja, valintoja ja kohtaamisia, miten toimitaan. Ja tämä rekrytointivaihe on esimerkiksi sellainen, että jos siellä hakijoita hieman laiminlyö esimerkiksi viestinnän kannalta, niin voi olla huonoja lopputulemia sitten tulevaisuudessa. Mutta vahvuudet pitäisi saada esiin. Tietää omat vahvuudet, niin sillä pääsee jo pitkälle ja sittenhän se on ihan mahtavaa, jos niitä omia vahvuuksia pääsisi sitten vielä korostamaan. Mutta mehän kaikki tiedetään, että ihmiset ne on, jotka vetää ihmisiä puoleensa. Että kyllähän se työpaikka on se porukka, joka sen muodostaa. Ja jos mietitään niitä syitä, minkä takia jossain työpaikassa viihdytään, niin eiköhän meistä kaikki linjoilla olleet ole kuulleet useammankin kerran elämässään, että täällä on niin poikkeuksellisen hyvä porukka. Et esimerkiksi palkka motivoi ihmisiä aina niin kuin tiettyyn pisteeseen asti, mutta usein sit se työporukka voi olla kyllä vahvempi liima, joka vetää sit puoleensa. Toisaalta pitää muistaa se, että tässä on aina taas se kolikon kääntöpuoli, että hyvä fiilis tarttuu ja leviää, mutta toisaalta sitten jos siellä on joku joukossa, jolla asiat on vähän huonommin, niin kyllähän sekin sitten tarttuu ja leviää. Et näihin asioihin kannattaa ihan oikeasti sitten tarttua aika nopeallakin ajalla, ettei sitten pääse tilanne tulehtumaan pahemmaksi. Et tiedetään se, että esimerkiksi yksi virherekrytointi, niin vaikka se ihmisen työsuhde on jo ollut ohi, niin sitä voidaan pitkänkin aikaa sitten siellä jäljelle jääneiden kesken keskustella, että miten se asia meni ja vaikuttaa siihen työyhteisöön. Ja toisaalta tässäkin nyt on taas työssä viihtyvä kertoo sen muillekin, toisaalta taas myös se, joka ei viihdy siellä töissä, niin kertoo sen myös muillekin. Että tämä sana kyllä kiirii aina. Ja paras viestiä tietenkin, että sitten kun ne asiat on hyvin, niin kaikista vakuuttavin viestiähän on se työntekijä. Se, että jos se yrittäjä tai johtaja lähtee kertomaan, että meillä on maailman paras työpaikka, niin vakuuttavuuskerroin on ihan eri kuin se, että se on tyytyväinen työntekijä, joka sen nostaa esiin. Tuossa mainitsin nyt jo työpaikka-ilmoittamisen niin kuin ilmoitustekstin tärkeyden, mutta että meillähän on työpaikka-ilmoituksissa semmoinen aika perinteinen rakenne, että meillä kerrotaan usein työpaikka-ilmoituksissa, että työtehtävät ovat nämä, etsimme tämän tyyppistä ihmistä ja sitten siellä hyvällä tuurilla on mukana sit se, että mitä tarjotaan, minkä takia meille kannattaa tulla töihin, mutta se on yleensä se kohta, mihin on panostettu kaikista vähiten. Työnhakijoitahan kiinnostaa totta kai juuri se kohta, että miksi
kannattaa teille tulla töihin. Ja se, että jos siellä lukee, että meillä on mukava työporukka, niin se lukee myös aika monella muullakin sitten siellä omassa työpaikkailmoituksessaan. Itse toivoisin, että jotenkin tuotaisiin rohkeammin esiin sitä, että minkälainen se työyhteisö on, minkälaisia toimintatapoja meillä siellä on. Ja ihan tämmöinen pieni käytännön vinkki, että jos olisi niin mahtava tilanne, että saisi esimerkiksi joltain nykyiseltä työntekijältä ihan sitaatin, että minkä takia tykkää olla täällä töissä, niin vakuuttavuuskerroin on aika hyvä. Loppuun sitten vielä kiteyttävää kysymystä, eli onko meillä sellaista, mitä joku voisi etsiä? Just tämä, miksi meillä viihdytään ja mistä me sen tiedämme. Meillä on tällä hetkellä aika haastava työmarkkinatilanne kaikin puolin. Meillä on valtavasti työnhakijoita, hyvin vähän työpaikkoja, mutta sitten kun lähdetään miettimään näitä maataloustyöntekijän rekrytointeja esimerkiksi, niin ei siellä nyt osaavista niin kuin hakijoista nyt mitään semmoista hyökyaaltoa kumminkaan sit ole, että tässä on toimialalla ihan omanlaiset haasteensa, että miten kohtaa osaaminen ja tarpeet ja muut. Joten että kyllä tämä on semmoinen asia, että tähän täytyy pysähtyä miettimään, miksi meille, miksi kannattaa tulla tänne. Ja sitten totta kai se, että kun nämä asiat on kunnossa, että saadaan ihminen houkuteltua hyvä työntekijä töihin, niin luultavasti kun nämä asiat on kunnossa, niin minkä takia hän on tullut, niin ehkä hän sitten viihtyykin myös. Ja hyvä huomioida se, että turhia lupauksia ei kannata antaa, koska totuus tulee kyllä aina sitten ilmi. Ja sitä vetovoimaa voi myös parantaa, huomioida, että sitä voi parantaa ilman isoja investointeja, mutta kumminkin siihen pitää pysähtyä. Että se vaatii investointina vähintään sitä yrittäjän aikaa, että pohtii, että miten tätäkin asiaa sitten johdetaan. Ja tähänkin on olemassa sitten myös ulkopuolista apua, jos tuntuu, ettei itselle ole luontainen ja tuttu aihe. Oskari-hankkeen tiimoilla meillä Töitä Suomesta Oy:llä on mukana tämmöinen koulutuspaketti henkilöstöjohtamisesta. Ja tämä on kohdennettu Kainuussa, Pohjois-Karjalassa ja Pohjois-Savossa toimiville maatalousyrittäjille tuotantosuunnasta riippumatta. Tästä koulutuspaketista löydät tarkempia tietoja meidän ajankohtaista sivulta. Siellä on linkki esitteeseen, mistä pääsee katsomaan teemoja. Ja tässä sivulla näkyvä QR-koodi, sieltä löytyy yhteydenottolomake, jos tuntuu, että haluaa henkilökohtaisesti keskustella aiheesta. Ja ei sido vielä mihinkään, mutta henkilökohtaisen kontaktin saa sitten tätä kautta. Webinaarisarja jatkuu ensi viikolla samaan aikaan. Silloin meillä on aiheena vuorovaikutus, joka nyt tänäänkin jo hieman mainittiin. Ja sieltä meidän samaisilta nettisivujen ajankohtaista sivulta löytyy näihin webinaareihin ilmoittautumislinkit ja aina jokaisen webinaarin jälkeen samasta paikasta löytyy sitten myös YouTube-linkki, josta pääsee sitten jälkikäteen katsomaan tallenteen. Tässä pintaraapaisu aiheesta. Kiitos kaikille osallistumisesta.